Ja oikein mukavaa päivää vaan teille kaikille siellä kotikatsomoissa. Terveiset täältä Kangasalta. Ei vaan. Tervetuloa Maltsan ykköskurssille seuraamaan luentoa aiheesta, joka on paitsi laadullisesti myöskin määrällisesti äärimmäisen hätkähdyttävä. Aivan kauhean. Ei vaan. Kuinka monta astetta on tämän kulman suuruus? 360. Ole hyvä. 360. Se on 360. Kuinka monta astetta on näiden kulmien suuruus? Ole hyvä. Se on 180 astetta. Entäs sitten tämmönen supermatemaattinen, vaikea, haastava kysymys. Kuinka monta astetta on noiden kulmien suuruus? Aivan oikein. Tätäpä ei moni olisi kyllä arvannut näin keskikoulun pohjalta, mutta niin on näppylät. Siinä on 490 asteen suuruista kulmaa. Leikitäänpä, että tuolla keskellä olisi pohjoisnapa. Ja nyt jos olisi tarkoituksena tämä maailma, jota tarkastelemme täältä ylhäältä käsin pohjoisnavan yläpuolelta, saada jaettua 10 asteen levyisiin suikaleisiin, vähän niin kuin kuorittava appelsiini, niin minkälaisella tuollaisella käytännön pienellä hipolla te voisitte ilman mitään mittalaitteita, mutta kuitenkin sillä on suurin piirtein aika tarkasti vapaalla kädellä jakaa tämmöisen kaistaleen 10 asteen suikaleiksi? Satungin lukio on Suomen ainoa naurupainotteinen lukio. Se on jotenkin 3 osaa, sitten 4/3. No siinähän se tuli. Sanoitko vähän kovempaa? 3 osaa ja sitten 4/3 osaa. Jees. Tänne voisi tänne päivän tasaajalle käydä tuota pistämässä pienet tämmöiset merkit. Että tossa olisi suurin piirtein se 3 tasaiseen pätkään jaettuna se päivän tasa. Ja sieltä lähtee vetämään sitten valkoisella liidulla maapalloa pitkin tuollaista hienoa viivaa. Ja nämä kaistaleethan nyt ovat tietenkin sitten 30 asteen levyisiä. Mutta kun niille toistaa sitten tuo äsken mainitun jipon, niin kuin sä taisit sanoakin siinä, että jakaa nyt puolestaan nämä taas 3 yhtä leveeseen kaistaleeseen, niin sieltähän ne tulee ne 10 asteen levyiset suikaleet. Ja tosta kun koko maapallon ympäri tekee tämän saman tempun, niin siinä on nyt sitten semmoinen kätevä tarkkuus, jolla voidaan edetä, jos halutaan itse asiassa mikä tahansa pallomainen esine jakaa 10 asteen levyisiksi kaistaleiksi. Tämä voi yhtä hyvin olla vaikka kuplafolkkari tai kumisaapas tai kaverin kaljupää silloin, kun se on riittävän tiedottomassa tilassa, niin sitten vaan kalvotus sillä lähtee tekemään sinne kukaan karttapalloa. Se aamulla erää, niin on iloinen ylläri tuossa keskellä nenää on ranska. Kiva. Näin tosiaan pituuspiirit voidaan piirtää tuonne mukavasti. Se on käytännön taitona äärimmäisen tärkeä. No pituuspiirithän on viivoja, jotka kulkee napojen kautta. Mutta sitten kartoissa esiintyy myöskin leveyspiirejä. Ja tässä on nyt sitten maapallo kuvattuna sivulta niin, että päivän tasaaja onkin toi viiva tossa. Tämä on siis tietyllä tavalla tietysti vähän tutumpi näkymä. Ja sitten mä vedän tähän yhden pituuspiirin, joka yhdistää nyt sitten pohjoisnapaa ja etelänapaa. Ja jälleen esitän teille erittäin haastavan matemaattisen tämmöisen suorastaan niin kuin aivoja nyrjäyttävän kysymyksen, että kuinka monta astetta on tuon kulman suuruus? Sano kovempaa. 90. No sekin on 90 astetta. Eli etäisyys päivän tasaajalta navalle, niin tämä on tosiaankin 90 asteen mittainen matka. Ja leveyspiirit ovat niitä viivoja, jotka ovat päivän tasaajan suuntaisia. Eli ne on siis tällaisia ympyröitä, jotka menee maapallon ympäri. Päivän tasaajahan on tietysti yksi tämmöinen leveyspiiri. Ja nyt nekin hyvin monissa, useimmissa tavallisissa karttapalloissa vaikkapa, niin on piirretty 10 asteen välein. Ja nyt pitäisi sitten jotenkin taas vapaalla kädellä silmämääräisesti keksiä, että missä kohdassa ne nyt on sitten ne 10 asteen kohdat, joihin ne leveyspiirit voisi piirtää. Tuleeko teille nyt mieleen mahdollisesti joku systeemi, millä ne voisi selvittää ne leveyspiirien sijaintipaikat?
No V. Lasisappi-niminen eräs hyvin tuntemani henkilö niin esittää tässä tämmöisen vankan teoreettisen taustan. Se tapahtuu samalla menetelmällä kuin tässäkin. Mutta nyt me piirretään niitä kolmeen jakamisen merkkejä tonne ikään kuin vain maapallon vatsaan seuraavasti. Eli nyt me jaetaan tämä 90 asteen kulma ensin jälleen kolmeen yhtä isoon osaseen. Ja tästä voisi vaikka tällaisina katkoviivoina ajatella, että jaha, tuossa on noita 30 asteen levyisiä kaistaleita. Katsijana ajatella tätä tämmöisinä kaistaleina. Ja näihin kyseisiin kohtiin vedetään nyt yhdet leveyspiirit, eli siis ympyrä maapallon ympäri. Tossa se menee nyt sitten 30 asteen leveyspiiri. Ja toi tuolla on 60 asteen leveyspiiri. Ja sehän me jo todettiinkin, että napa niin on 90 asteen päässä, eli toi piste tuolla navalla on sitten se 90 astetta. Tämän jälkeen toistetaan toi kolmeen jakaminen, että kun toi oli nyt toi 30 asteen kaistalle, niin piste tässä nyt taas uudelleen kolmeen yhtä leveeseen osaan, ja toi väli tosta kolmeen yhtä leveeseen osaan, ja toi tuolta kolmeen yhtä leveeseen osaan. Noiden merkkien kohdalle tulee sitten nämä seuraavat leveyspiirit. Hippeli hop. Tuolla kulkee 10 ja 20 astetta pohjoista leveyttä, pannaan se nyt noin. Tuolla on sitten 40 astetta, tuolla 50 astetta, 70 astetta ja 80 astetta. Ja kun nämä molemmat toimenpiteet nyt on tehty sitten samalle hienolle pallomaiselle esineelle, niin siellä on tuloksena sitten semmoinen 10 asteinen koordinaattiruudukko. Ja näissä koordinaattiruudukoissahan on nyt sitten se keskeinen piirre, että kaikki maailman kartat pohjautuvat samaan tämmöiseen koordinaattiruudukkojärjestelmään. Ja jokaisella mantereella, joita te viime tunnilla piirtelitte niihin teidän hienoihin karttoihin, niin on ihan tietty sijaintipaikkansa tässä ruudukkojärjestelmässä. Niin, että esimerkiksi Afrikka, niin se sijoittuu tähän niin sanotun nollapituuspiirin kohdalle siten, että se menee täällä 30 astetta, siis suurin piirtein 33 astetta pohjoista leveyttä juuri tässä kohdassa. Sitten se menee tuolta 15 astetta ja tuolta suurin piirtein ja ulottuu yhtä kauaksi etelään Baltiaralla kuin mitä se ulottuu pohjoiseen. Ja niin päin pois. Jokaisella mantereella on siis ihan se tietty sijaintipaikkansa tuolla. Tässä koordinaattiruudukkojärjestelmässä on semmoinen hauska piirre, että sitä voidaan tätä samaa piirtämistekniikkaa soveltaa mitä moninaisimpiin muotoihin. Esimerkiksi niin voidaan sopia vaikka niin, että maailma on esimerkiksi sydämen muotoinen. Kansainvälisten tiedemiesten suorittamien tuoreimpien tutkimusten mukaan sydän on juuri tämän näköinen rakenne. Ja nyt voidaan ajatella, että jos me tehdään sydämenmuotoinen maailma, niin tuolla olisi pohjoisnapa ja tuolla kärjessä olisi sitten etelänapa. Ja nyt me voidaan jakaa meidän maapallomme itäiseen ja läntiseen puolikkaaseen tuolla pituuspiirillä, joka kulkee tässä siis keskellä. Sitten me voidaan jakaa maapallon pohjoiseen ja läntiseen puolikkaaseen niin, että kuljetetaan täällä koko ajan niin kuin puolivälissä tätä päivän tasaajaa. Tämmöisessä sydämessään siitä tulee pikkasen hymyilevä tästä päivän tasaajasta. Me totesimme tuolla ihan luennon alussa, että nyt puolet maapallosta on 180 astetta. Ja nyt me voidaan jakaa tämä toinen maapallon puolikas puoliksi. Vedetään tuolta pituuspiiri, joka kulkee koko ajan tuossa puolivälissä. Ja nythän toi pätkä, tuossa on tietysti sitten 180 asteesta puolet, eli 90 astetta. Ja sittenhän me totesimme tässä kuvassa, että päivän tasaajalta navalle on 90 astetta, eli toi matka tuolta tonne monttuun on 90 astetta. Mutta se on tietysti joka paikassa sen 90 astetta, eli toikin väli päivän tasaajalta navalle asteissa on 90 astetta, vaikka se on siis paljon lyhyempi viiva kuin mitä toi reunimmainen viiva tuolla.
Ja nyt mä tämän läntisenkin pallonpuoliskon pistän tosta hienosti niin vielä puoliksi. Ja tässä meillä on nyt sitten semmoinen ruudukko, jota voidaan ruveta jakamaan kolmeen ja sitten taas kolmeen. Tässä on nyt jokainen näistä viivoista on niin kuin 90 asteen mittainen. Ja nyt leveyspiirejä jos ruvetaan tekemään, niin sitten pitäisi tämä reunimmainen viiva tuolta jakaa kolmeen yhtä pitkään pätkään. Se on vähän vaikeeta ehkä, mutta jotenkuten se voisi olla, että tossa kohdassa ja tossa kohdassa se olisi kolmena yhtä pitkään. Sitten toi kolmeen yhtä pitkään olisi ehkä tossa ja tossa. Tää kun pannaan kolmeen, niin tässä tulee vähän matalampia, lyhyempiä pätkiä. Ja katsotaan vielä täältä. Noin. Nyt näitä pitkin, kun tässä sitten suunnilleen piirtelee leveyspiiriä, niin tää rupeaa tää pohjoinen pallonpuolisko näyttää jo aika tommoselta mehukkalta, eikö totta? Ja nyt jaetaan uudelleen vielä kerran kolmeen pätkään nämä välit. Niin sinne tulee hieno 10-asteisten leveyspiirikaistaleiden kokoelma. Tämä vaatii kukaan tämmöiseltä raavalta karskilta mieheltä hirveätä itsehillintä, että pystyy tekemään näin siistiä kuvaa, mutta mikäs tässä. Jälleen kerran ovat ihmisaivot osoittaneet voimansa. Tähän ei eläin pysty. Mutta Pasi Vilpas pystyy. Ja näin tästä tulee aika vinkeän näköinen tästä maailmasta. Siellä on leveyspiirit ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kaistaletta on päiväntasaajalta Pohjoismavalla. Ja sitten pituuspiirien osalta niin tämä pitäisi tämä sama hommeli tehdä. Että nyt taas jaetaan sitten näitä viivoja aina ensin kolmeen yhtä leveeseen pätkään ja niiden kautta piirretään pituuspiirejä. Ja tuolla jossakin se kulkee. Ja tossa on nyt itäisellä pallonpuoliskolla 30 asteen levyisiä pituuspiirikaistaleita. Ja sitten kun ne jaetaan vielä uudelleen kolmeen yhtä leveeseen osaan täällä aina joka kohdassa, niin sitten meillä alkaa olla se 10-asteinen ruudukko siellä. Mä en tee sitä nyt sen pitemmälle tosta. Ja nyt kun sitten on mallina joku maailmankartta, jossa on tää sama 10-asteinen ruudukko, niin sieltä voi sitten ruutupienennöksenä pistää ne mantereet tänne. Ja vaikka tämä on siis päällisin puolin sydämen muotoinen, aivan tämmöinen niin kuin tajuntaan räjäyttävä kummallinen maailma, niin se on niin kuin maantieteellisesti ihan oikea. Sinne tulee jokainen manner just sinne, minne se kuuluukin. Onko teillä kysyttävää, niin kuin tämän, kysyttävää siitä, miten tämä nyt tässä meni niin kuin tämän piirtämään? Tällaisena sydämenä, niin siitä tulee semmoinen, kuka sitä sanoisi, jotenkin kauhean hellyttävä. Sellainen pusi-pusi maailma. Tuossa on yhden mun entisen oppilaan tekemä sydämenmuotoinen maailmankartta. Siinä tulee tämmönen melko vinhan näköinen. Ja vaikka se on vinhan näköinen, niin se on maantieteellisesti ihan oikein. Ne on siellä just siellä, missä niiden pitääkin olla. Opettajien kokoukset on aina ihan hirveän tylsiä ja kuivia tilaisuuksia. Ja mä aina viihdytän itseäni piirtelemällä siellä maailmankarttoja. Jotenkin saa järkevästi ajan kulumaan. Tässä ylhäällä mä oon lähtenyt siitä, että mun maailmani on täsmälleen tämän kokoinen ja täsmälleen tämän muotoinen. Ja sit mä oon tehnyt ton ruudukon äsken mainitulla kolmeen jakamismenetelmällä. Ja sitten vaan sinne piirrellyt noita mantereita sinne, mihin ne kuuluu. Siitä tulee pikkasen eri näköinen kuin mihin te olette tottuneet. Koska karttakirjoissa yleensä, niin noi kartan reunat on vähän pyöristettyjä ja koordinaattiruudukko menee vähän niin kuin kapenee tuolla navoilla pikkasen enemmän kuin mitä se on tuolla päivän tasaajalla. Mutta tää ei ole yhtään sen kummemman näköinen kuin tuollainen sydänkään. Siellä ne on oikealla kohdilla. Tässä maailmassa mä piruttani tein tämmösen
ratkaisun, että mun maailma on kauhean korkea ja hirveän kapea. Silloin siitä tulee tommonen niinku vähän posketlommolla aika anorektinen maailma. Mutta sitten vastaavasti, jotta tasapuolisuus toteutuu, niin mä tein sitten tuohon viereen tommosen kartan, jossa mä ajattelin, että mun maailmasta tulee kauhean matala ja hirveän leveä. Sitä tuli toden fat mama. Tosi mainio. Ja nämä on, kaikki nämä kartat tässä on ihan yhtä oikeita karttoja kuin mikä tahansa muukin paperille tehty kartta. Nimittäin tasokartta, siis paperilla oleva kartta, on aina virheellinen. Et ainoa oikea tapa kuvata maailmaa, ainoa tapa, jossa maailma on niin kuin se on karttapallo. Aina kun pallosta tehdään liitteen, niin eihän se nyt samperisoikoon ole mahdollista. Se aina vääristää. Mutta niin kauan kun te, toivon mukaan nyt tästä eteenpäin, sitten ymmärrätte sen, että miten nämä ruudukot on tehty, niin sehän ei haittaa mitään, koska teillä ikään kuin tuo pään sisällä oleva semmoinen 3D-hahmotusohjelma, niin heti tulkitsee, että aha, tässä on nyt tämä ruudukko niin kuin tämmöinen. Kerran, kauan sitten, when I was young and good looking, nowadays I'm only young, niin piirrettiin täällä näitä maailmankarttoja ja yksi kaveri kysyi, että jos hän voisi tehdä maailman, jossa olisikin etelänapa tuolla keskellä ja sitten pohjoisnapa onkin tuolla kartan ulkoreunassa. Eli napa, joka on oikeasti siis yhden pisteen kokoinen paikka tuolla pohjoisnavalla, niin se onkin tässä kartassa venytetty tämän kartan reunan kokoiseksi. Tämä koko ulkolaita on pohjoisnapaa. Päiväntasaaja kulkee tässä keskellä, tossa noin menee päiväntasaaja. Tuolla on Australia ja tuolla näkyy Afrikka, tuolla on Etelä-Amerikka. No tämmöisessä kartassahan tietysti toi kaikki ne maat, jotka on lähellä pohjoisnapaa, niin niistähän tulee hirveän ison näköisiä. Koska nämä leviää aivan kauheasti. Vähän niin kuin olisi ilmapallo venytetty, tehdään pieni reikä pohjoisnavalla ja sitten nuppineulalla venytetään se ilmapallo styroksille. Saadaan sitä tälle litteen halka lätty. Ja täällä on esimerkiksi joku Suomi on ihan hirveän leveä ja lihava. Me ollaan niin kuin maailman isoin valtio suunnilleen, kun me ollaan niin lähellä pohjoisnapaa. Tuolla kyseisellä menetelmällä todella voidaan erilaiset pallomaiset esineet muuttaa maailmankartoiksi. Ja sitten tosiaan piirtää paperille maailmoja, mutta mä näytän tässä pari havaintoesimerkkiä. Tässä on yhden oppilaani piirtämä mehukatti karttapallo. Ja kun tutkitte tätä, niin tsekatkaa piruutta, niin tässäkin on se 3x3 jakamisen menetelmä. Nämä paksulla piirretyt pituuspiirit on niitä 90 asteen viivoja. Mä laitan vaikka tältä reunasta tulee tän. Sitten samaan tyyliin yksi toinen kaveri niin keksi, että hänpä tekee kuution muotoisen maailman. Ja kuutionkin voi ihan tuolla samalla systeemillä todella tehdä pallosta tehdä kuution. Mä paan tän täältä toisesta reunasta, niin kurkatkaa sitä. Sieltä tämä nyt menee ja toi tuli nyt kyllä vähän pohjoiseen. Tuolta sitten 60, tämän pitäisi kyllä päättyä tonne, 70 ja pannaan tonne vielä toi yksi junassi. Suunnilleen 70, mä vedän nyt Siberiaan täältä vaan äkkiä tuollaisena hurjana. Taas nämä lähialueet muistaa paremmin. Tuolla on Nova ja Zemli ja nyt ruvetaan olla jo loppusuoralla. Täältä tempastaan sitten 67. Tempastaan vähän Pohjois-Amerikkaa. Ja tuolta se tulee. Täältä kurkkaa pikkasen toi Aasia tuolta toiselle puolelle. Sitten vielä pitäisi viritellä tänne Islanti. Ja Islanti tulee tohon kohtaan ja sitten Grönlanti asettuu tänne. Te varmaan kaikki tiedättekin, että Grönlanti ulottuu yhtä kauas etelään kuin missä Helsinki on.
tuolla on sitten Baffinin saari. Ja pannaan tonne kuningatar Victorian saaret vielä tommosena. Ja Aisamperi sitten vielä vähän Kuubaa, Jamaikaa, Haitia, Dominikaaninen tasavalta ja tuolta pienet Antillit. Havaija. Nyt se on suurin piirtein valmis. Havaija. Mihinkäs mä nyt sen? Sitä mä en kyllä muista tarkkaan mihin se tulee. Ja miksei Grönlanti kurkkaa toiselta puolelta? Grönlanti on tossa. Mikä? Etelä. Se on Grönlanti. Mistä sen pitäisi kuulla? Miksi se alhaalta tulee? Se vaan sulkeutuu näin, jos tulee kallo. Joo, eteläistä napa-aluetta ei oikeastaan kauhean hirveästi tarvitse tänne pistääkään, koska siellä on nyt vaan toi... Se kulkee täällä niinku 60 ja 70 asteen tuntumassa se etelämantereen jää. Koko leveydeltä. Siellä on vaan toi yksi niemimaa, joka sitten työntyy tonne Etelä-Amerikkaan päin. Mikäs niemimaa se nyt oli nimeltä? Etelä-Amerikkaan. Mä en muista nyt mikä se on nimeltä, mutta kuitenkin. Siis mikä? Mut siinä. Siinä on kuulkaa koko maailma, se ei ole mikään kaunis. Missä on pohja? Koska se on mun piirtämäni. Mutta puhutaan siitä kohta. Mutta se mikä tässä on olennaista on se, että tänne mahtui, niin kuin huomaatte, kaikki mantereet. Mutta viimeksi yrititte piirtää, niin aika monella kävi niin, että oho, ei mahtunutkaan. Ja se miksi teille ei mahtunut oli siinä, että syy oli siinä, että te ette olleet etukäteen päättäneet, että teidän maailma on täsmälleen tietyn kokoinen ja tietyn muotoinen. Ja sitten se, että kun mä olen määritellyt tässä 10 asteen tarkkuudella sen, missä päin maapalloa kulloinkin ollaan, niin on hirveän helppoa sitten todella, jokaisella mantereella on ihan se tietty sijaintinsa täällä. Ja todellakin karttakirjan marginaalista te sitten näette aina, että mitä ne asteluvut on. Että jos ajatellaan vaikka, että teillä on karttakirja, joka esittää Afrikkaa, niin siellä karttakirjan reunassa näkyy, että tolla kohdalla on päivän tasaa ja siellä karttakirjassa näkyy, että tuossa on 0 astetta pituutta. Niin nämä koordinaattiruudut kertoo teille, tai viivat suoraan, missä päin maapalloa se kyseinen paikka on. Vaikka se teidän kartta esittäisi vaan tällaista pientä aluetta maapallosta. Ja jokainen maantieteilijä pystyy heti niiden koordinaattivivojen avulla niin päättelemään, että ollaanko itäisellä vai läntisellä pallonpuoliskolla, pohjoisella vai eteläisellä pallonpuoliskolla.